Hello and well, the wipers off. Hello and good day. Yes, we are driving a car. I don't know which kind of video this will be. Well, I have an idea, but I don't know if this will work because I'm going to ice swimming, going to sauna, then going to lake which is frozen. That's what we do in Finland. It's kinda hard to narrate and drive safely at the same time. And I don't know if you can even see me. Yes, it's in the shore of that landmark which is called Jätkänkynttilä. Some dude's candle name bridge. So it's very cold. I don't know, some kind of 0 degrees. So we can swim in there. Okay, I'll let you see something, some traffic of Finland right now. So enough of my face. So we are traveling now there, the ice place. I mean the frozen lake. There you go. I don't even have a battery of freaks. I don't know. Oh, police. There's the dude's candle. That's my name for it. And near that is that swimming place. I don't know if you can see that, the high thing there with the yellow. That's supposed to be fire. Anyway, I'm going to be frozen tonight. Hey, I drove at the wrong beach, of course. Okay, let's move on. Found it. There's the lighted up area there down of the. I mean there. You can pay €3 and you can swim there and have a sauna. Ei jaksanut ottaa. I now have to change my clothes. Ei, mä oon jotenkin tottunut. Ootteko te kaikki saunassa? Ja voi kuvata, jos haluaa. Et mene Joo. päällä, voi hyötyä. Ei tietenkään päällä. Pommila. Voi pitää vettä päällä. Mulla on tuoli, jos mulla tulee kylmä. Ei mulla kyllä, en mä jaksa nostaa tossuja. Miten? Se on jo nauhoittaa. Aha. Mistä mekö tiedät mikä on sun korkeus? Se Että... osaat, nyt mä... Mun... Tämä on Ai no. Okei. Varmaan akkukatot kykenee tosi nopeaan. Tässä mä kuvaan muutakin kuin sun varpaita. Vähän vaikea arvioida, että jos mä pidän mun silmiä korkeudella, se ei voi mennä kuin... Tosi kauas. Joo, okei. Muista hengittää koko ajan. Ja siellä... Älä pane päätä uppiin, sä pyörit. Sitten tilataan ambulanssi. Muista hengittää. Hyvä. Ja hymyile. Nauti. Onko mukavaa? On. Onko mukavaa? Hirveän Mukavaa! Jaa, miten tämä on mennyt ihan alas? Siellä syvenee aika nopeasti. Joo. Sitten siellä reunassa. Lainaa mulle sitä kamera. Se kestää tämmösen VL:kin. Oho. Kohta loppua. Jätkänkynttilästä kuvaa sama. Saako sitä uittaa päätä niin kuin tällä? Ei, Okei. kasteli päätä, koska päässä haistaa Parta aina. lämpöä.
Joo. Kasvot voit kyllä pestä sitten kun tulet pois. Joo. Sitten saa nuorekkaa iho. Joo. Niin nyt alkaa tuntua lämpimältä. Joo, mutta tulee jo pois välillä. Joo. Mennäänkö saunaan vai? Et sä pääse heti liian kylmäksi. Joo. Ja sitten vielä lopuksi käyt pienen reissun uimassa. Joo. Shop. Ei se haittaa. Kameravaroitus. Ei ollut. Ei ollut. Ja sit menee vähän tai saunaan kanssa. Ei tarvii, istun täällä. Katson, että miten tilalla on. Siellä varmaan mahu, eikö näe mitään. En mitään teitä kuvaa, ne kuvaa itseään. Ei pistä. Me and you all first on Don? Haluatko olla YouTubessa? Aha. Hello YouTube. True. I don't know. Where do you have towels? En mä tiedä. Tai on se I'm calling that dude scandal. Dude scandal. It's like from Tukkijätkä. Log dude. Yeah, because we many tästä aina silloin. What? Tukkijättä kuljetettu. Oh, they used to drift logs from here, in here. The lady said if we go under the water, our heads are going to faint and maybe die then. Haluatko olla YouTubessa? Yeah, no, I know it's Haluatko olla YouTubessa? Not a problem really, but I hope you won't drown yourself. Do you want to be in YouTube? No, thank you. Okay, I blur it. I'm done. Oh, it's not that bad actually. Ah, that's the spirit. yeah, that's good. Do you want me to censor you? No, well, yeah, you can send it to me. Yeah, it's gonna be fine. I'm going to put this in YouTube. Oh, perfect. Okay. That's fine. Anni, Anni. Joo, ei tällä tarvitse vuorokaudessa. Sulla on kyllä ollut. Holy shit! Tuu takaisin. En saa Tiedättehän te sen, että mitä yhteistä on kaikilla miehillä, jotka käy avannossa? No. Ne on yksituumaisia. Every man who comes here is short. I don't know. Yes. Kiitos. Kiitos. Missä sun pöytä? No tuolla. Tuossakin siellä. Ja. Tää. Joo, lähde vaan. Niin. Kiitos sulle. Kiitos sulle. Niin et enää mene saunaan. Ei. Jos.
please. I don't think you see anything right now, but it was nice swim. And thank you, and we will see you in next video. This is kind of thing in Finland. Oh hell. Okay, but this is what we do in Finland. Thank you for watching. Okay, see you next video. Bye. Bye. What the hell? Okay, bye. See you. Oh, ending problems. Hello. Hey. Bye.